Antti Salokoski. Mä oon Suvi. Oletko laulanut ikinä? En todellakaan. Mun ääni on jotenkin outo. If this was our call to arms, a stone right arm, secure in my love. Mä rakastan sun outoa ääntä. Ja mä rakastan sua. Mä ajattelin, että voitaisiin äänittää 5 demoa. Niistä olisi 2 ollut sun. Meistä tulee velisoja. Mä lupaan. Sä et pysty tähän ilman mua, kai sä nyt tajuut. Niin vai oliko se niin, että sä et pysty tähän ilman mua? Hei. Uskot sä, että voi olla oikea ihminen, mut väärä hetki? Halfway on Brooklyn Bridge, that burning Brooklyn Bridge. I wait my love, I wait my love. Halfway on Brooklyn Bridge, that burning Brooklyn Bridge. My stars above, I wait my love. Mä muistan kaiken, Antti. Kaiken.